Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Edellinen videoni, joka käsitteli valokuvausaiheisia asioita, niin sai yllättävän paljon katselukertoja ja aihe tuntui kiinnostavan. Short-videota katsottiin ensimmäisen vuorokauden aikana lähes 1500 kertaa, mikä oli aika yllättävää. En odottanut ollenkaan tällaisia katsojamääriä. Jaoin sen myös muissa sosiaalisen median alustoissa ja aihe tuntui myös siellä kiinnostavan. Sain aika paljon kommentteja, kaiken kaikkiaan yli 300. Ja tosiaan tämä tekoälyn käyttö ja AI-sloppi tuntui kyllä resonoivan. Sain myös paljon kannustavia kommentteja ja vaikuttaa sille, että en nyt ainakaan ihan heti ole kameroita myymässä pois. Että kun tässä kevät koittaa, niin kokeillaan vielä, syntyykö jotain ja syttyykö kipinä kuvaamista kohtaan vielä uudelleen samalla tavalla kuin joskus aikaisemmin. Pakkaskausi on ollut poikkeuksellisen pitkä ja se on tietysti vaikuttanut siihen, että hirveästi ei ole ulkona päässyt kuvaamaan tai ei ole tarennut kuvata ulkona. Mulla autosta akku koki äkkikuoleman viime viikonloppuna. Meidän piti lähteä sunnuntai-aamuna ajamaan Tampereelle ja auto oli pari tuntia lämmityksessä, mutta kun käänsin avainta, niin mitään ei tapahtunut ja totesin, että akku on ihan kuollut. Se oli yllättävää, kun se on tähän saakka lähtenyt aina kun palmun alta, että minkälaisia ennakko-oireita, että akussa olisi jotain häikkää, niin ei ole ollut. Ja edellisessä huollossa akku testattiin ja todettiin, että se on kunnolta akun uusi. Eilen irrottelin sitten akun siitä ja vein sen lämpimään ja mittailin vähän sitä, niin että siinä jännitteet on selvästi alle 12 volttia. Kyllä se ihan tyhjä on. Ajattelin, että täytyy kokeilla ladata se nyt uudelleen ja katsoa, että pitääkö se vielä virtaa vai onko se tosiaan sitten ihan kuollut ja pitää sitten hankkia uusi akku. Olisi ihan kiva, kun saisi sen verran siihen virtaa, että saisi auton liikkeelle ja pääsisi ajamaan liikkeeseen, josta sitten voisi uuden akun hankkia. Tänään on tosiaan vähän leudompaa, pakkasta ei kuvaa 5 astetta ja ajattelin tässä vähän myös dronea lennättää pitkästä aikaa ja ainakin maisemat on tällä hetkellä aivan upeat. Tällä kertaa vähän tämmöinen lyhyempi video. Kiitos kun katsoit tänne asti. Nähdään seuraavan videon merkeissä.